Ai vitsi, onpa kiva aloittaa podcasti nyt, Teemu, sillä tavalla. Jos joku katsoo tätä kuvalla, niin näkeekin. Jos joku kuuntelee vaikka Spotifyssa, niin ei näe tätä, mutta mulla on tässä limu edessä. Koska, yllätys. Me ollaan oltu täällä tekemässä näitä jo muutamia, mutta nyt vasta mulle selvisi, että tuolla on limsa-automa. Mä haluaisin olla tämmöisessä työpaikassa. Limsa-automa, siellä oli Dr. Pepper ja siellä oli kokista, siinä oli Minute Maid, siinä oli kaikkea. Miksi sä et ole sanonut mulle, että tekeekö tää niinku sut onnelliseksi? Oot sä niinku parhaimmillaan, kun saat juoda limsaa? Siis kyllähän mun täytyy sanoa, että ei niin huonoa, tai oikeastaan aina jos mulla on joku huono hetki tai huono päivä tai muuta, niin kyllä mä sokerin luo meen. Kyllä se saa mut onnelliseksi. Mä oon huomannut sen mennä, kukaan ei ole niin paljon noita kuin sinä, ja sulla on keksejä ja muffinseja ja kaiken maailman juttuja niin paljon ongelmia koko ajan. On niin paljon ongelmia, on pakko syödä koko ajan. Mutta siis se on ihan totta, mä tuun tosi häpiksi silloin, kun mä saan jotain makeita mun suuhun. Niin mä oon tavallaan miettinyt joku, että hei, et sä voi syödä tollainen sokeri, toi on tosi paha sulle ja sokerin paha. Mutta luulisin, että kyllähän me ollaan ihmiset, me ollaan kehitetty, kyllähän mun kroppa tietää, mikä mulla on hyväksi. Sehän sanoo mulle, mitä se haluaa. Kyllä, sun aivot vaatii. Niin, eikö niin? Ja sitä paitsi sä et juo alkoholia, niin enkä mä vedä mitään röökiä. Niin kyllä. Okei, kokaiini mä oon aloittanut, mutta ihan pieniä määriä vasta. Älä viitti, joku voi vielä uskoa. No, sekin on ihan totta. Eikä se tietysti haittaa, täällä se on laillista. No ei se ole missään laillista. Mä oon katsonut liikaa narkosia. Mutta siis joo, tää tekee mut onnellisesti, mutta Teemu, urheilujutusta sen verran itse asiassa tuli kysymyksiäkin jopa. Ja on toivottu paljon Teemu Senälteeltä. No itse asiassa yksi viesti tuli mulle Instagramissa, olisi laitettu DM:ään, että voit sä kysyä Teemulta, että kertoo sen kaikki 682 NHL-maalia. 684. 684, kun se muistaa ne kaikki. Mutta muutenkin jengi rakastaa tietenkin urheilutarinoita ja noita, niin mä ajattelin kysyäkin sulta, sä oot meistä nyt tunnetusti se kovempi huippu-urheilija meistä kahdesta, niin mikä on se, jos sä pystyt niinku kertoa, että mikä on se tila ja löytyykö se kaikilta tai miten se löytää, että milloin susta tulee se, mikä susta pitää tulla, eli paras. Milloin sä oot parhaimmillaan? Tiedätkö, mitä mä ajan takaa? Niin, että pitää saada itsesi johonkin. Mä tiedän ihan tarkkaan. Mutta aloitetaan ihan siitä, että kun tämä kysymys oli, niin sen takia mä muistan mun jokaisen maalin, koska mulla oli semmoinen rutiini, että joka pelin jälkeen, ennen kuin mä menen nukkumaan, mä mietin sen maalin, että miten se tapahtuu. No, eikä vaan se, että miten se tapahtuu, vaan miksi se tapahtuu. Mitkä siihen johti kaikki. Niin se oli mulle semmoista niin kuin opiskelua, ja niin kuin, että miten musta vielä tulee parempi. Mä aina sanon, että mielikuvaharjoittelu on semmoinen, mikä auttaa varmaan jokaista. Siis meinaat sä niin kuin, että tavallaan shakkihomma, että sä jo mietit, että okei, tuolta tulee toi syöttö, mun pitää olla tuolla, vai onko se sitä, että enemmänkin sä yhdistelit, että miksi mä analysoin, minkä takia tämä maali syntyy. Joo. Ja sitten kun mä treenasin maalintekoon, niin mä mietin, miten mun tyylinen pelaaja tekee maalit. Ja sen mä teen myös niin kuin oman harjoittelun jäälläkin kesällä, että mä yritin tehdä ne asiat, mitä mä mietin jo aikaisemmin. Ja toistojen kautta niitä on sitten tullut enemmänkin, ja monta kertaa kun mulla oli pieni semmoinen hetki, ettei maaleja tullut, niin mä katsoin YouTubesta tai jostain tai mä sanoin meidän videocoachille, että laita mulle viimeiset 15 maalia mun maaliin, ja mä katsoin niitä, se niin kuin syntyi tuolle selkärankaan taas, miten se oikeastaan tulee. Mutta kävikö se sitä sitten, kun oli kuivakausi tai ylipäätään, tai eikä se kuivakausi voi olla, että okei, tässä pelissä et tehnyt maalia, sitten on seuraava peli, niin oliko sulla joku sellainen, että okei, sä oot nyt vaihtopenkillä, niin valmistit sä itseäsi siihen, että okei, nyt jos se tilanne tulee, mitä mun pitää tehdä, mitä mä teen, jotta nyt se menee taas se kiekko maaliin. Että se ei ollut vaan, että sä vaan, että katsotaan nyt tuleeko mitään, vaan se koko ajan. Koko ajan. Sanotaan näin, että ennen peliä mä tiesin, ketä maalivahtia vastaan mä tuun pelaamaan. Mä yritin analysoida tosi hyvin maalivahtia, että miten ne käyttäytyy eri tilanteissa ja mikä niiden tyyli on. Aina yksi kaveri oli semmoinen, ketä oli mahdoton opiskella, oli Dominik Hasek, joka oli mun mielestä kaikkien aikojen paras maalivahti juuri sen takia, että hän oli semmoinen akrobaatti siellä, että sillä ei ollut mitään tyyliä. Että se niin kuin torjui enemmän niin kuin omilla niin kuin paistoillaan. Joo. Ja ei koskaan tiennyt, mitä sieltä tulee.
Ja se teki vaikeaa, mutta mä yritin ennen peliä. Kyllä mä tiedän, miten mun maalit yleensä syntyy. Pakko sanoa, että toi on muuten hauska, just niin kuin sanoit, että kun yleensä se on, että pelaajasta ei tiedä, mitä siellä tapahtuu, mutta se, että maalivahti on se oli ihan hämärä. Se oli niin semmoinen kumiukko ja semmoinen, joka sehän osui kuitenkin yleensä. Mutta, niin. mutta ennen pelejä mä kävin läpi sen niin mielessäni, että kun tulee, mä saan syötön siihen tai tiettyyn paikkaan, että mitä mä teen. Ja aika usein se on makea fiilis sitten, kun se tapahtui ja se maali tuli. Tai vaikka ei tullutkaan, mutta mä tiesin, että miten se syntyy suurin piirtein. Ja se oli mun semmoista, kun mä oon maalintekoakatemiaa pitänyt, niin mä yritän niille junnuille sanoa, että yrittäkää kehittää sitä niin kuin nimenomaan niin kuin mentaalisesti, että maalintekoharjoituksia ja miten ne käytännössä tapahtuu, koska kuitenkin ne treenit on semmoisia joukkueharjoitteluita, että siellä ei niitä toistoja hirveästi tule. Ja se, että kun pelitilanteet syntyy niin nopeasti, niin miten sä pystyt sitä oppimaan, jos sä jotenkin opiskelet niitä. Että tavallaan kun sä mentaalisesti oot ne tehnyt, niin se tavallaan se tuntuu siltä, että sä oot nyt harjoitellut niitä niin kuin mielinmäärin. Niin, eli tavallaan tämä nyt erityisesti junioreille, mutta kaikille muillekin, siis toi on hyvä pointti, nimenomaan se, että okei, mä otan nyt jalkapallon esimerkki, kun mä oon siitä taas pelannut ikäni, niin nyt jos mä juoksen täällä toisella laidalla, ja mä odotan täältä nyt sitten Teemun syöttöä itselleni, niin mä en vaan ole sillä, että no, katsotaan syöttäisi, se toivottavasti syöttää, kun mä oon tässä vapaana, vaan mä mietin jo, että okei, nyt jos se pallo tuleekin sieltä, niin mitä mä teen sen kanssa, koska mulla on vaan tämmöinen väittämä, että nyt kun me nähdään näitä, että sitten se pallo tulee tyhjään paikkaan, sitten se vedetään tonne, tai se vedetään päin maalivahtia, niin se tulee taas siitä, että me ei ole mietitty niin kuin shakki sinne eteenpäin, niin kuin sä taas just sanoit, että sä teet nimenomaan, että sä oot vaan miettinyt, että tulispa se syöttö, mutta sä et ole miettinyt, mitä mä teen, kun se tulee. Kyllä. Sitten sä rupeat miettimään, ja sit sä oot myöhässä. Vähän niin kuin tenniksessä tai jossain, että sun pitää olla valmius tehdä se lyönti, eikä sillä kun se pallo pomppaa, niin sit sä lähdet vasta backswingiin. Kyllä. Wayne Gretzky oli ehkä kaikkien aikojen paras myös siinä, että hän kutsuttiin, että hän oli silmät selässä. Hän oli ties niin kuin etukäteen, kun hän saa kiekon, mihin se laitetaan. Aika moni pelaaja, kun saa kiekon, niin sitten rupeaa vasta katselemaan näin, että onko se joku vapaana. Hyvät pelaajat katsoo etukäteen, että missä on kiekko tulee, saat niin kuin tavallaan askeleen edellä. Mutta näin lähtökohtaisesti, kun jos puhutaan siitä, että mikä tekee tietyistä pelaajista, urheilijasta paremman. Se mindset, niin, eikö niin? Joo, se on isoin juttu on se, että ensinnäkin totta kai se sapluuna, miten sinne päästään, niin on aika samanlainen. Pitää olla tosi kurinalainen, pitää olla pitkäjänteinen, pitää uskoa itseensä, uskoa isoon unelmiin, tietysti tehdä kovasti töitä, pitää olla vähän onneekin, pitää olla hyviä ihmisiä ympärillä. Mutta sitten kun mennään vähän syvemmälle, niin mulla on hirveän tärkeää, niin kun leikitään, että sä oot niin kun huippu-urheilija ja mä oon sun valmentaja, se varsinkin mentaalicoachi. Niin eikä tarvitse leikkiä, kun mä näytän huippu-urheilija. Niin sä näytät kyllä, sä oot monilahjakkuus. Mutta ensinnäkin se, että kuka on Juha Perälä? Mitkä on sun vahvuudet ja missä olotilassa sä oot parhaimmillaan? Erityisesti ilman vaatteita. Mä oon parhaimmillaan. Eli musta tulee uimari. Mutta se, että niin kun, oletko se semmoinen, joka mietit asioita ja saat ehkä vähän niin kun poissa oleva ennen pelejä, taikka oot sä niin kun... Niin meneekö sä niin kuin omissa oloissa, että mä en niin puhu kellekään? Tai... Niitä tavallaan ennen peliä, miten sä valmistaudut. Mulla oli paljon pelikavereita, jotka tuli sinne 3 aikaa jo hallille 4 tuntia ennen peliä. Ei puhunut päivällä kenenkään muun kanssa. Oli pyyhe pään päällä ennen pelejä. Ei halua olla missään tekemistä muiden kanssa. Ja sitten on niin kuin minä, joka tulee mahdollisimman myöhään hallille. Ja voin katsoa Baywatchia vielä 15 minuuttia ennen kuin mä rupean sitten vähän polin pyörää 5 minuuttia. Mun venyttelyrutiini oli 10 minuuttia. Ja mä rupesin aina pukemaan 4 minuuttia ennen kuin mentiin alkulämmittelyyn. Okay. Ja vasta siinä, niin kun mä rupesin pukemaan, siinä on pikkuinen kiire. Mä pystyn pukemaan lätsäkaamat kaikki päälle noin 2,5 minuutissa, kun tulee oikea kiire. Mutta 4 minuuttia antaa mulle pienen varaa, jos jotain käy. Joo. Niin se oli mulle semmoinen hetki, että nyt on showtime. Joo. Ja mä en halunnut ajatella mitään niin syvällistä ennen sitä peliä. Oliko sulla kotona mitään, niin kuin, että oliko se kotona sitten omissa oloissa? Siihen tullaan siihen, että mä niin kuin sanoisin, että hyvillä urheilijoilla on omat rutiininsa,
jolla sä tavallaan rakennat sen itseluottamuksen ja sen pelivalmiuden. Esimerkiksi mulla oli se, että niin kun mä söin suunnilleen aika lailla samanlaisen aamupalan, oli sitten puuroa tai muroja tai jotain tällaista. Mentiin aamujäälle, tosi rento semmoinen easy 20 minuuttia. Usein loppuvaiheessa oli vapaaehtoinenkin. Jokainen tuntee itsensä, missä moodissa sä oot parhaimmillaan. Haluatko mennä aamujäälle vai etkö mene? Heitit sä huultasia jäälle? Joo, se oli semmoista niinku nautinnollista hommaa. Sitten kotiin pasta ja sitten semmoinen tunti puolitoista, ehkä jos 2 tuntiakin. Nuorempana vedettiin ehkä vieläkin pitempi päiväunet, kahvi, sen jälkeen ehkä joku muffisi tai beikeli. Ja sitten hallille mahdollisimman myöhään. Eli mun pointti on se, että eka sun pitää tietää, missä moodissa, ensinnäkin aloitetaan rutiineista. Siellä on aivan käsittämättömän erilaisia rutiineja. Wayne Gretzky söi hodarin ja kokiksen alkulämmittelyn jälkeen. Hei, ja mulla on kokis tässä. On my way. Jotkut, to Markus Ketterer oli tosi semmoinen keskittyjä, se laittoi aina, niin se ei halunnut, että niin kuin mikään häiritsee häntä pelipäivänä. Eli sun pitää itsekaan löytää se, että mikä toimii sulle. Oliko muuten selkeitä eroja, sorry mä keskeytän sen verran, että niin kuin kun aina puhutaan, että maalivahdit on oma rotunsa, niin onko selkeästi, että maalivahdilla oli jotenkin vielä intensiivisemmät nämä tämmöiset niin kuin, no oli joo, mutta kyllä se enemmän menee sen persoonallisuuteen, että miten sä haluat. Se, että mä oon aina käyttänyt niin kuin golfareita esimerkkinä siinä. Mulla on sellaisia kavereita, jotka niin kuin yrittää tuonne tuurille. Ja kun me pelataan golfia ja muutama olut siinä matkalla, ja joku polttaa sikarin ja joku vetää 63 lyöntiä. Sitten mä kysyin hetkinen, että siis tämähän on ihan käsittämätöntä, että sä et ole tuolla pelaamassa maailman parhaiden kanssa. Niin. Ja sitten mä rupean miettimään sitä, että kun laittaa sen numeron tuonne selkään, niin yhtäkkiä kato, se sun kropassa tulee erilainen jännitys. Sä et olekaan enää se rento, joka pelaa se 62, vaan sä oot nyt semmoinen vähän jännittynyt ja vähän niin kuin jopa pelokas, että mitä jos tää menee vihkoon. Eli siinä, että mä sanon näin jätkille, että hei, jos sä pelaat parhaimmiten silleen, että sä oot rento ja sä et stressaa mitään, niin yritä olla samanlainen tuolla kisoissa. Hanki semmoinen caddy, mailapoika, joka pitää sut tavallaan niin kuin rentona. Niin. Ja sama tulee jääkiekkoon. Rutiinien kautta etsi se oma juttu, mikä toimii. Haluatko sä olla vakava ja mietteliäs ja omassa maailmassaan pelipäivänä, vai ootko sä niin kuin minä, joka tavallaan pitää aika niin kuin easynä tämän koko homman. Mutta älä ikinä lähde siihen taikausko-hommaan. Niin. Se on niin kuin sit juttu, että kun kerran toimi hyvin, niin nyt on pakko tehdä. Se on niin siis sairaita. Sitten kun se loppuun kuitenkin, vaikka sä laitat sukkaa tänä päivänä, sit sä voitat, sä laitat se uudestaan, sit sä häviit, mutta sit sä kuitenkin laitat sukkaa, mutta eihän tää toimi. Elämä on niin raskasta. Mä tiedän sellaisia pelaajia, jotka joutuu ajamaan samaa reittiä joka kerta hallille ja pysähtyy samoihin liikennevaloihin. Jos oli vihreät, kun tulee siihen, niin hän veti siihen viereen ja odotti, että ne punaiset. Joo, siis ihan sairasta. Mä muistan Sidney Crosby tarinan, yksi mun kaveri oli sen kanssa kämppissä, ja silloin oli myös vähän pari-kolme peliä, ettei tullut mitään tehoja. Ja sitten ne tilasi sitten aamupalan huoneeseen, ja ne voitti 5-2, ja Crosby teki 2 maalia, 2 syöttöä. Ja sitten menin seuraavaan kaupunkiin, niin se sanoi, että hei, että domppaa, että sama aamupala. Mä haluaisin ehkä, nyt siis me voitettiin ja bla bla bla, ne joutui tilaa samat ruuat. Sitten kun oli 4 peliä mennyt, niin se niin kuin suunnilleen rukoili, että toivottavasti me hävitään. Että mä en halua enää syödä aamupalaa joka aamu huoneessani. Niin siis Crosby huonekaveri rukoili. Just näin. Et tavallaan niin kuin se, että se elämä menee niin vaikeaksi, jos sä oot taikauskonen. Mutta tosiaan se, että onhan sellainen vanha sanonta, että whatever works, it's fine. Se on niin hämäriä tyyppejä ollut munkin uran varrella, että miten ne valmistautuu ja miten ne on taikauskoisia. Mutta edelleenkin se kuitenkin loppupeleissä, että mikä toimii, niin se on se ehkä se tärkein. Kyllä. No miten se just toi, että tavallaan muistaakseni onko semmoisia tyyppejä, niin kuin, että heidän pitää päästä myös, tiedätkö siis, mitä mä sanoisin, tunnetilassa siihen, että jos Johnny Mac
tenniksestä tunnettu siitä, että kun hän hiiltyi, niin hän pelasi paremmin, että hän tavallaan vähän halusikin hiiltyä, niin onko tässä jotain, onko sä huomannut? On. No hei, sanotaan näin, että tämäkin on nimenomaan tapa löytää, kuka sä olet. John McEnroe ei pystynyt pelaamaan parhaimmillaan, jos se suuttunut. Hän oli parhaimmillaan silloin. Niin. Ja se on viisautta löytää se tahto. Mä muistan, kun sen isältä kysyttiin, että what do you think about your son behavior? Eli missä isänä tuntuu, että kun sun poika käyttäytyy noin huonosti tuolla kentällä, se isä sanoi, että terrible. It's not right. Eli ei todellakaan ole oikein, ja suunnilleen mä häpeän sitä. Mutta se toimi. He's number one in the world. Niin, se on paha mennä. Se on paha mennä sanomaan, että hei, sä et voi käyttäytyä noin. Eli hän käytti omia vahvuuksiaan. Ja jos mä muistan hyvin... Niin, mutta onko siinä niin sillä lailla, että oliko siinä tavallaan, että kun moni ajatteli, että okei, se on vaan niin showta, mutta ilmeisesti se, ehkä vähän oli showta, mutta varmaan iso osa oli nimenomaan siinä, että se vaan pelosi silloin paremmin, että sen täytyy tehdä se. Se oli parhaimmillaan, kun hän suuttui. Niin. Ja sitten toinen homma, se sai myös sen pelivastustajan vähän sekaisin. Se ei pystynyt pelaamaan omaa peliä, koska hän meni tavallaan kanssa niin kuin tämmöisen niin kuin, oman hyvinvointiulottuvuuden ulkopuolelle. Niin se repi sen sieltä pois, mikä on tietysti myöskin hyvä taktiikka sekin. Juuri näin. Jos siihen pitää niin kuin edelleenkin, kun mä sanon, että ainoa mitä sä pystyt kontrolloimaan on sun oma fiilis. Niin. Se, miten sä reagoit ulkopuolisiin asioihin. Mutta se, että se oli hänen vahvuus, se oli niin viisas, että hän teki sen nimenomaan noin. Ja siitä mä nimenomaan tässä yritän kertoakin se, että jokainen pitää löytää se oma tapansa saada se paras tasonsa joka päivä. Ja se erottaa, ollaan puhuttu tästä aikaisemmin, se erottaa ihmisen urheilijana, normaali ihmisenä, isänä, äitinä, businessmienä, että miten sä saat joka päivä sen parhaimman, ei vaan tuloksen, mutta sen oman parhaimman suorituksen ja sen parhaimman versio itsestäsi. Niin, juuri näin. Kehiin. Ja se on se kaikkein vaikein tapa, mikä erottaa superstarat ja normaali-ihmiset. Niille ei ole huono päin. Jos sä katsot esimerkiksi tenniksen top 10, ne ei hyväksy hävitä. Ne löytää jollakin tavalla tulla takaisin. Varsinkin majorissa, pelataan 5 erää. Niin vaikka toinen voittanut 2, niin se odottaa sitä yhtä hetkeä, kun sä kuulet pienen rusahduksen. Ja sitten se on niinku pelkkä alamäkeä. Se on semmoinen henkinen vahvuus, mitä ne ei vaan hyväksy niitä huonoja päiviä. Se niinku erottaa kyllä. Niin, se on tavallaan, toi on siinä mielessä tuossa joku on sellainen, että no onkohan noissa puheissa perään. No itse asiassa, jos joku sillä miettii, niin hyviä esimerkkejä, nyt kun itse kanssa tässä niin analysoin, jos mä mietin Rafael Nadal tai mä mietin Novak Djokovic esimerkiksi. Mun mielestä 2 nimeä, jotka tulee heti mieleen semmosista, että täysin peräänantamattomia. Siis ne voi olla majorissa, missä pelataan paras 5 erästä, ne voi olla 2-0 erätappiolla, ne voi olla 5-1 tappiosta vikaa 3 erää. Jos ne hävii sen yhden gamein, ne hävii koko matsi. Ne tulee sieltä takaisin. Ne haluaa tulla sieltä. Ne ei halua yhtäkään palloa hävitä, myös toistapäin. Ne johtaa 2-0 erin, syöttää 5-0 johdossa koko gamein voitosta. Ne ei halua häviä yhtään pistettäkään siinä missään kohtaa. Ne ei halua ottaa mitään riskiä, että tämä voi kääntyä, koska momentumin kääntyy varsinkin urheilussa niin helposti. Ja niillä ei kyllä, sä et näe niillä mitään tappioputkiakaan. Että okei, nehän voi totta kai satunnaisesti jossain hävitä, mutta sä et näe semmoista, että ne menee tunnaukseen ja hävii ekalla kertaa, se lähtee himaan. Ei varmaan tule semmoista. Niillä on niin kauhea vaatimustaso siihen päivittäiseen tekemiseen, että se systeemi, miten ne treenaa ja miten kurinalaisia, miten vaativia ne on, ei anna mahdollisuutta siihen, että ne on mitään tappioputkia. Niin. Mä muistan hyvin siitäkin, esimerkiksi Peter Forsberg, mä muistan, kun se oli myös vähän semmoinen unelias välillä, että voi olla, että siitä tuli semmoinen peli, että sitä ei näkynyt ollenkaan siellä kentällä. Ja sitten me puhuttiin tuossa erätauolla, että hei, että antakaa sen nukkua, älkää kukaan koskeko siihen, että kun se suuttuu, niin se pelaa helvetin hyvin. Sitten joku saakeli tööttää sitä katoa, ja sitten tuli savu ja jopa kautta. Me otettiin 3-0, yhtäkkiä se on 3-3. Mäkin menin sanoa sen jätkeen, että mä sanoin, että jätä se rauha, anna sen nukkua, että älä herätä tuollaista vihasta karhua. Ja sitten se oli kuin tulta ja tappuraa. Ja en tiedä muista, mitä siinä matsissa kävi, mutta yleensä huono asia oli se huono merkki, jos Peter Forsberg suuttuu, koska se oli ihan parhaimmillaan. Myös silloin, kun se halusi näyttää, että hei, niin. että mun päälle ei hypitä. Että
Mutta älä myöskään älä jätä itseäsi siitä vanha kun on pois, koska kun me ollaan golfkentällä ja mun sattuu lyönti osuu ja mä oon voittamassa sut Firehouse Subiin, sit mä avon päätön, että hei Teemu, aika helppo tulee tänään näin supi, että ei tässä tarvitse. Yhtäkkiä se onkin, mä oon siinä kassalla kortin kanssa, niin että kyllä se jäpäänkin pätee, mutta on hyvä esimerkki kyllä siitä, kun sä puhut tuo vaatimustaso, että oli se urheilulaji mikä tahansa, sitten voidaan puhua siitä, että on se golf tai on se tennis, että meillähän on maailmalla kuitenkin siellä kärjessä, meillä on taitotasoltaan aika samalla viivalla olevia pelaajia paljon, mutta se, että miksi joku on se 1 tai joku on se 2 ja joku on se 6 ja joku on se 7, niin se tulee nimenomaan sieltä mentaalipuolelta se, että jos me lähdetään analysoimaan, mennään katsomaan, niin todennäköisesti siellä treeneissä me nähdään erilaisuutta, me nähdään siinä käytöksessä erilaisuutta, eli siellä treeneissä voi olla niin, että oli se nyt sitten vaikka Taylor Fritz, niin hän saattaa ehkä antaa muutaman pallon mennessä, että no en mä ehkä ehdi tonne, mutta kun me katsoo Novak Djokovicin tai Rafael Nadal, niin se on ihan sama, onko se pelaako sen faijankaan jotain iltamat. Se käy hakemaan niin joka pallon, se haluaa voittaa ne joka pallon, ja se myöskin pitää niin kuin hyvän fiiliksen siinä, se on, että mä haluan kehittyä, mä haluan tehdä tämän paremmin. No bad habits. Niin että kyllä siellä aina on se, että joku miettii, että miten se nyt toi se mennään sitten niinku tänne. Kyllä. Ja sama golfissa. Joo, kyllä. Että joku osaa, että ei kun kamerat kuvaa mua, ei kamerat kuvaa, sitten joku osaa, että mitä kameroilla mitään väliä. Ja sitten toinen homma se, että kun on siinä painetilassa, että on yhtäkkiä pitää syöttää erävoitosta tai jotain pitää tehdä, että kuinka hyvin sä pystyt niin kuin handella sen paineen sietokyvyn. Siinä pitää vaan pysyä rentona ja pitää tavallaan rakentaa itselle semmoinen itseluottamus, että tämä ei voi mennä vihkoon. Mä sanon golfareille, kun sä menet ykköstiilejä, kaikki jännittää, kun kuulutetaan sun nimi siihen ja ihmisiä on siinä ympärillä, niin siinä pitää vaan miettiä, että hei, pitää olla semmoinen happy place esimerkiksi, että mieti, että sä oot rangeillä. Sä oot harjoitusalueella, siellä ei kukaan mukaan ikinä, eikö niin? Mieti, että sä oot siinä, pidä se rentous. Sama kuin sulla on matsipallo tai toisinpäin. Sä yrität pelastaa matsipallon, niin sun pitää löytää se tapa, millä sä hallitset ne hermos. Ja se erottaa myös ihmiset. Että se niin kun, sun pitää rakentaa semmoinen, vaikka valehdella itsellensä, että mä oon paras tässä, että mä en voi tätä mukaan. Niin silloin sä voit olla se. Niin. Että se on niin kun, se on täältä kuitenkin se loppupeli. Muista, kun viime turnauksen Veeran kanssa. Joo. Se pelasi numero 1 vastaan. Joo. Ja se luuli, että sen pitää tehdä jotain mitä se ei ole aikaisemmin tehnyt. Se hallitsi joka pallo. Kyllä. Se niin kuin dominoi joka pallo. Ja sitten niin se luuli, että sen pitää lyödä se unelmanlyönti ennen kuin se toinen. Vaikka se toisella ei ole mitään niin kuin virallisia aseita. Ei mitään. Niin nämä pitää niin kuin tiedostaa itse, että hetkinen, että pysy pallossa. Mä oon parempi kuin toi. Kyllä. Ja uskoa siihen omaan tekemiseen. Et jos toinen voittaa mut, kun mä pelaan parhaiten, niin sitten se on fine. Sitten se oli tänään parempi. Mutta edelleenkin se löydä se paras taso joka päivä. Miten toi sitten, tuli mieleen tuosta jääkiekosta, sanoit, että siellä Peter Forsberg, niin että älä horjuta sitä ja sitten se oikea mindset ja muuta, niin vedetäänkö siellä sitten, tai vedettiinkö siellä tahansa, mä tiedän, kun paljon puhutaan tästä jääkiekon kovuudesta, niin vedettiinkö tämmöisiä Peter Forsbergia ja muita, niin yritettiinkö heitä niinkön ihan satuttaa, ja oliko siellä tämmöistä tahallista, ja tiedätkö, vedetään tuolle aivotärähdys, niin silloin loppuu pelit. Tästähän paljon siis puhutaan koko ajan. Niin tavallaan, että mikä sun näkemys tuossa on, jos mennään niin kuin vähän tähän syvällisempään, mitä nyt paljon puhutaan tästä. No sanotaan, että mä en usko semmoiseen, että tahalle yritetään niin vahingoittaa ja satuttaa toista, mutta kyllähän myös playoffeihin kun mennään, niin kyllä sitten niin kuin, totta kai paremmin pelaaja yrittää pelaa vielä kovempaa kuin aikaisemmin, mutta myös kun Forsberg, niin se pelasi, niin kuin sanoin, se pelasi paremmin silloin, kun se oli mahdollisimman fyysinen ja se joutui käyttämään sitä niin kuin jopa vähän vihaa mukanaan. Niin. Mutta se, että tosiaan jääkiekko on kova peli ja siihen kuuluu nämä loukkaantumiset ja aivotärähdykset. Ikävä kyllä niitä tapahtuu välillä. Mutta minua raivostuttaa se, että nykypäivän kiekkoissa varsinkin, niin taklauksia tulee vähemmän. Niin ne ei odota, että joku voi taklata niitä. Mun isä sanoi aikana, kun mä olin pikkupoika, mä olin vähän pienempi kuin muut niin kuin kooltaan, niin sanoi, että sun pitää joka kerta, kun sä astut jäälle, sun pitää olettaa, että joku tulee tööttää sua. Vaikka sulla olisi kiekko. Et opi näkemään se peli. Et sun pitää tietää, ketä vastaan sä pelaat ja millä tyylillä ne pelaa. Sä opit kyllä siinä, mutta aina pää pystyssä. Ja nyt kun näkee näitä taklauksia, ne on niin varomattomia nämä, ketä taklataan. Että se, että et voi aina saada pelikieltoa, jos osuu päähän. Että se ei ole aina se taklaajan vika, niin, kyllä. Vaikka se siltä nyt ehkä
sivusta jollekin näyttäisi. Kyllä. Ja monta kertaa, kun sä meet taklaamaan, joku just kyyristyy siinä samaan aikaan, sä tulet päähän, ja pelikieltoa. Ei se toimi tai näin. kääntää sen selän. Niin, just tai... näin. Toinenkin. Mä en ikinä jos kääntänyt, kun mä olen laidassa, niin kääntynyt näin päin, että joku pystyy ajaa sut selkään. Niin. Et se on musta niin todella tyhmää. Ja se, että niin kuin sulla on vastuu myös se, että kun sulla taklataan, että sä osaat ottaa ne taklaukset vastaan. Mä en pitänyt itseäni todellakaan minä kovana pelaajana, mutta mä olin todella hyvä ottaa myös taklauksia vastaan ja välttämään niitä. Että se on niinku todella niinku mun mielestä fiksun pelaajan merkki, että pystyy ennakoimaan se, että joku tulee taklaamaan ja se ei pääsekään taklaamaan. Niin tässä pitää pystyä erottamaan se, että okei, jos mä näen, että kaveri on keskialueella, sillä on pää alhaalla ja mä tuun täältä 10 metrin päästä, otan vauhia ja tuun siihen, niin se on ihan selkeä. Mulla on päässä kiehahtanut ja tämmöistä pitää saada pois ja näitä ei pitäisi olla tietenkään ollenkaan. Mutta pitää myös erottaa se, että jos mä tuun taklaamaan ja sä oot pystyssä, ketä mä tuun taklaamaan ja sit kun mä osun kohdalle jo tuun vauhilla ja sä yhtäkkiä käännyt siinä ja sit mä osun sua huonosti, niin se ei voi mennä mun piikkiin. Mutta ne useimmiten menee ja sitten alkoi keskustelu ja sitten alkoi sitä ja tätä ja pelikieltoa silleen. Ja se menee. Mutta miten, ootko sä sitä perehtynyt, ootko sä sitä mieltä tai tuntuuko susta siltä, että Suomessa tai Euroopassa, kun sä oot kuitenkin NHL on tullut 90-luvulla ja muuta, niin onko tämä sillä, että onko siinä eroa, että NHL, Kanada, USA-puolella jo junnuilla opetetaan myöskin tämä taklaus, miten taklataan oikein, otetaan vastaan, ja sitten taas ehkä toisaalta täällä Euroopassa ei. Mä en tiedä, onko tässä mitään eroa. On siinä eroa, koska täällä on pienet kaukalat, ja se pelin luonne muuttuu heti, kun on vähemmän aikaa ja on enemmän fyysisyyttä. Ja sitten Euroopassa on isommat kaukalat ja enemmän aikaa, ja monta kertaa, kun sä menet taklaamaan jotain, jos sä haluat taklaa sen kovaa, niin sä pelaat itse ulos seuraavasta tilanteesta. Eli se on enemmän semmoista niin kuin paikkapuolustusta tai tällaista niin kuin järkevää peliä. Mutta se, että mä korostaisin junnuissa varsinkin, että miten otetaan niitä taklauksia vastaan ja miten opitaan pelaa pää pystyssä. Tosi varomatonta peliä näkyy niin monta pelaajalta. Se on niin kuin, monta kertaa se, puistattaa, kun joo, että tuossa olisi voinut käydä pahasti. Ja se on niin kuin omaa tyhmyyttä. Mun mielestä jääkiekon valmentajat, kun jääkiekkosysteemi pitäisi kehittää paljon laajemmin silloin nuorempana, että ensinnäkin, että missä kohtaa ei saisi enää taklata. Että semmoinen kunnioitusta peliä ja pelaajia kohtaan. Mutta myös se, että miten se otetaan vastaan ja miten se niin kuin tavallaan se pystyy välttämään niitä taklauksia. Niin me todellakin otettaisiin aika paljon aivotärähdyksiä pois ja vaarallisia tilanteita. Ja sitten myös täällä NRissäkin peli on muuttunut tosi paljon. Et silloin kun mä tulin liigaa 90-luvun alussa, niin se oli oikeasti niin kuin väkivaltaista. Se oli niin kuin, siellä oli pelkokerroa joka kerta, kun se hyppäsi jäällä. Mutta sun tosiaan piti tietää, että ketä oli jäällä ja yrittää välttää niitä hetkiä, että joku pääsi ajaa sut. Onneksi tietysti mä oon aina peräänkuuluttanut sitä, että näiden meidän poliisien. Mä olisin just kysyä, että näiden TAF-jätkeen olemassaolo, miten tärkeä se on. Ne oli vähän niin kuin vakuutusmiehiä meille, että ne piti huolella, että me saadaan pelata rauhassa. Ja kyllä siinä oli kauhea ero, että silloin sä olit niin kuin vastuussa omista teostaan. Ja kovaa sai pelata, mutta sitten kun se menee yli, niin sitten sä joudut siitä vastuuksi. Mä muistan aina Detroitissa oltiin pelaamassa Winnipegin kanssa ja muistaakseni semmoisen pelaajan kuin Vladimir Konstantinov. Siis mä hämärästi, oliko tämä se kaveri, josta mä näin, kun mä katselin jotain NRin pudotuspeltä, tai sieltä tuli aina väliin tuli joku pätkä. Olikohan se just tämä, joka siis valitettavasti, kun Detroit voitti Stanley Cupin, oliko 92, 91 jotain siellä, niin sitten se oli se auto-onnettomuus ja halvaantui. Joo, se halvaantui. Tai jossain siellä 90-luvun alussa tai joku tämmöinen. Ne mestaruusjuhliin yhden illan jälkeen jo limusiinilla kolarin ja siinä muuta kaveri loukkaantui kanssa, mutta ei niin pahasti, mutta tosiaan siellä tuli joku tämmöinen päävamma, se pystyy vissiin jonkunlainen halvaus tuli. Musta sitten seuraavana ollut tyyliin Detroit, taas sitten se tuli sinne jäälle ja se oli koskettava hetki, kun se kannui. Ja 90-luvun, joka tapauksessa. Niin, no kuitenkin. Niin, se pelasi kovaa ja oli kanssa aika ilkeä semmoinen, vähän semmoinen niin kuin velikö se niinku oikein sellainen sikalyönti? Joo, kyllä se oli niin kuin reckless, että se niin kuin, ei ehkä tahtomatta, mutta pelasi niin kuin tosi rumasti mun mielestä. Joo. Ja yhdessä vaiheessa veti muutaman kerran
niin kuin poikittaisella niskaa ja pelasi silleen, kun ei pitäisi. Sitten tuli tauko, tuli mainoskatko, tai Domi hyppäsi jäälle, luisteli siihen Detroitin vaihtoehtoja eteen, suoraan Steve Eisemanin eteen ja sanoi, Steve, one more time, I'm gonna kick your fucking ass. Ja se oli, että miksi sä niinku mut hakkaat? Hei, jos tää kusipää tekee tällaisia mun parhaimmalle pelaajalle, niin mä tuun suoraan suhun. Mä vedän sua turpaa. Sä voit mennä sanoa sille, että se lopettaa tai seuraavassa vaiheessa saat nenää. Sitten se oli vähän ilme muuttui. Sitten meni jo 10 sekuntia, kun Taio oli lähtenyt pois. Eisenman nousi ylös. Käveli penkin takaa Konstantinoville ja sanoi, että hei, nyt se loppuu. Muuten mä saan turpaa. Eli tavallaan se on se on niin kuin järkevä temppu, koska jos he uhraa heidän ns. Tämmöisen niin kuin neloskentän jyrän, mutta se ei mene yhteen, että teidän parhaimmat. Toi on järkevä. Tämä oli semmoista, että hei, ja jengi sanoo vielä tyhmä jääkiekkoilija. Juuri näin. Mutta siitä tullaan just siihen, että nämä poliisien olemassaolo teki tästä semmoisen, että ylilyönteihin. Niin. Sä voit tehdä sen, mutta sä maksat sitä hinnan. Ja vielä hän joutuu maksaa sitä kanssa. Niin siitä tulee tämmöinen, että hei, että ei tämä välttämättä kannata. Eli tämä paras pelaaja pystyy, se voi mennä sanoa valmentaja tällä patsta jäälle, että toi ei enää tänään pelaa. Niin, eli tavallaan siinä oli semmoinen tietynlainen kunnioitus sitä, että mitä pystyy tekemään. Ja se, että meillä oli nämä taffit jätkät, niin oli kyllä, niin kuin, ja ensinnäkin on hemmetin kivoja, todella tärkeitä jätkiä, loistavia joukkuepelaajia. Ja sitten kun NHLkin on yrittänyt poistaa niitä, niin mieti, että meillä on semmoinen laji, urheilulaji, jääkiekko, missä saa tapella. Niin kyllähän se tekee, en mä nyt ihan noita tappelua, mutta se kuuluu mun mielestä jääkiekkoon. Niin se on aina kuulunut ja se on tuonut myöskin yleisöä sinne. Että kyllä, ja sitten se kuitenkin. Ja ne jätkäthän tietää. Kenenkään ei tarvitse tapella. Niin, just näin, tätä oli sanomassa. Et se niin kuin, sä voit aina sanoa, että mä en tappele. Niin. Okei. Ja niin semmoiset tappelut, mitkä alkaa vielä silleen spontaanisesti, niin ne on niin kuin, muista on hienoa viihdettä. Mä muistan, kun tuli Anaheimiin ja ne jätkäthän osaa sen. Sehän on myöskin showta, että kyllähän ne vois lyödä niin kuin koko ajan niitä toisiltaan nenät poskelle. Joo, ei se alkuun. Ja hei, tiedätkö mitä, kun mä... joskus on joku sekopää, mutta nehän sitten kyllä poistetaan, jos käy ilmi myöhemmin, että joku on vähän täältä flipelifaa. Mutta eihän näitä tämmöisiä nyt ole. Niin mutta se, että jokainen jääkiekkoilihan kasvaa siihen fyysiseen peliin ja tällaiseen. Ja esimerkiksi kun mä lähdin NRiin, niin mä otin Ekku Merosolta muutaman nyrkkeilytunnin. Mä tiesin, että mä joudun tappelemaan jossain vaiheessa. Mä olin puolustamaan itseäni. Sä tiesit sen. Ja se antoi mulle itseluottamusta, että mä pystyn kyllä puolustamaan itseäni, jos tarvii. Onneksi ei tarvinnut monta kertaa, mutta se, että meillä on, muista kun Anaheimin tultiin, meidän fanit oli ehkä vähän sellaisia, että ne ei välttämättä ihan ymmärtänyt jääkiekosta niin paljon. Mutta aina kun teki maalin, ne oli innoissaan, mutta kun tuli tappelu, ne oli vielä innoissaan. Että kyllä se kuuluu siihen tähän bisnekseen. Ja niin kuin mä sanon, meillä on uniikki laji, missä tapellaan, ja niin mun mielestä sitä ei missään olosuhteessa pidä ottaa pois. Joo, mä oon ihan samaa mieltä just toi, että koska ihan sama, jos mä lähden nyt, no mikä tietysti ei ole suotavaa, mutta jos mä lähden tappelemaan härän kanssa, niin kyllähän mä tiedostan, että voi olla, että se tökkää mua oikeasti maasta läpi tuolla piikit. Ei se tule kellekään yllätyksen. Pitää aina muistaa, että sä katsot sitä lajia, sä et itse ole siellä lajissa sisällä, sä katsot sitä, sä oot, että hei kauhea, kun noi tuolla lyö. Ne tietää, se kuuluu siellä lajia, älä sä täältä huutele, kun se on niiden juttu, ne on itse mennyt sinne omasta, se on ihan eri asia, ihan sama kuin nyrkkeily. Okei, oi kauhean, ne lyö toisiaan tuolla kehässä. Hei, sovitaanko, että nyrkkeilijät ei saisi lyödä ollenkaan, että ne vaan juttelisi toisilleen. Ei, se on sama, se on oikeasti sama asia. Kyllä. Ja nimenomaan se, että kyllähän jokaisen pitää tietää, että vaaralliset tilanteet tulee ja aivoteräykset kuuluukin tähän, ikävä kyllä. Niitä tulee useimmiten kyllä ihan vahingossa. Niin. Harvemmin noissa tappelut. Niin, ja vähemmän niitä tulee siellä että kyllä mä korostaisin enemmän sitä niin kuin tavallaan pelaajan omaa vastuuta siitä, että oppii ottaa niitä vastaan ja oppii välttämään niitä. Et se on se ehkä se iso juttu, mikä mun mielestä on tärkeää. Voitaisiin tehdä sillä tavalla, ei makiaa maantäydeltä. Mulla tuli mieleen, kun puhuttiin just urheilusta, niin tuli mieleen liittyen myös jääkiekkoon, moneen muuhunkin, niin persoonat ja se, kuinka ne on tapettu varsinkin suomalaisesta ammattilaisurheilusta, niin me voitaisiin ottaa tuosta ihan oma, segmentti. Me voitaisiin pitää taas ruokatauko tässä välissä. Taas? Niin.
Ainahan me pidetään niin kuin aina podcastin välissä mutta antaa pieni semmoinen herkku tähän loppuun, että personathan tekee tästä niin kuin joka lajista sen, mikä. Jos sä katsot esimerkiksi UFC:tä, Conor McGregor, siis se show myy. Ja Michael Jordan, jos esimerkiksi Conor McDavid olisi Michael Jordanin luonne, niin se olisi kovin NHL suurlähettiläs, mitä koskaan on ollut. Niin, koska Conor McDavid kiistattomasti niin kuin, on varmasti paras lätkäpelaaja, ehkä jopa ikinä. Niin. Ainakin taidolta. Mutta se, että totta kai jokainen tanssii omalla tyylillä, et se voi olla mitä sä et ole. Mutta jos hän olisi niin kuin Michael Jordan, niin... Että. Joo, kaikki ei voi olla niin kuin Juha Perällä, mutta... Hei, mutta tiedätkö mitä? Säkin tanssit omalla tyylillä. Se on vähän outo, mutta se toimii. Sen takia mä en ole mennyt tanssiin tähtien kanssa, kun mulla olisi vaan aina omat pasodoopet. Kiitos.